Sinä kioski paska. Mitä hitaammin tippuu, sitä parempaa tulee. Princess. Sossa ololoa säksyksessä. Siis. Tämä on Pilalla. Johdonmukainen keskusteluohjelma kaikesta siitä, mikä on saattanut viime aikoina mennä pilalle. Tällä viikolla motkotetaan Twitteristä ja elokuvien esikatselupätkistä. Lisäksi otetaan selvää siitä, mikä vierastamme hajottaa. Elikkä tervetuloa tämän kahvipöydän ääreen. Tällä viikolla kanssamme kahvittelee muusikko Eveliina. Eveliina on turkulainen laulaja ja lauluntekijä, joka teki suomalaista musiikkihistoriaa vuonna 2016, kun hänen debyyttialbuminsa 24K myi ennakkoon platinaa ennen kuin koko levyä oli edes julkaistu. Sittemmin Eveliina on osallistunut Vain elämää-sarjan 9. tuotantokaudelle ja julkaissut toisen albuminsa SOS. Eveliinalla on taustaa journalistiikan saralla, sillä hän työskenteli teini-ikäisenä Turun Sanomien ekstraliitteessä nuorten toimittajana. Tuominkinaan Eveliinalla on suklaapikkuleipiä. Hei, tervetuloa, Eveliina. Otaksä teetä vai kahvia? Teetä, kiitos. Sä oot tuonut meille jotain. Mä oon aivan itse leiponut pikkuleipiä. Oho. Aivan 120% itse. Niin on se toi kuorotuskin saatu tolla. On. Kyllä sen saa, jos sen osaa. Jos maksat. Vaan osaa. Joka viikko jokainen meistä kahvittelijoista tuo tämän pöydän ääreen jonkun aiheen, mikä hänen mielestään on saattanut mennä pilalle. Ja sitten kun me ollaan kaikki ne kolme asiaa käyty läpi, niin saatte tekin kuulla, että mitä mieltä me ollaan maailman tilasta. Mutta, Eveliina, mikä on pilalla? Lähtökohtaisesti kaikkihan on pilalla. Okei, aika rankkaa. Mutta mä oon valinnut tänään, että puhutaan siitä, että arvot on aivan pilalla. Arvot? Arvot on pilalla. Niin kuin arvot äsin niin kuin käsitteenä, eikä esim. Niin kuin maksa-arvot tai tulehdusarvot. Joo, arvot käsitteenä on pilalla. Miksi näin? No musta tuntuu, että arvojen nimissä tehdään hirveästi kaikkea kamalaa. Ja sit moniin liikkeisiin liittyy semmoinen niin kuin epämiellyttävä stigma, mikä vie huomiota pois siitä, mikä sen arvon ydinsanoma on siihen tavallaan negatiiviseen mielikuvaan, mitä siihen liittyy. Ai niin kuin esimerkiksi, jos puhutaan vaikka jostain feminismistä. Joo, ja se, että feminismin ydinsanomahan on se, että kaikille samat oikeudet ja tavallaan oikeus kaikkiin muun muassa niin kuin luonteen piirteisiin ja tavallaan tunteisiin ja palkkaan ja kaikkeen. Se on se perussanoma, mutta sitten siitä on jotenkin väännetty semmoinen, että te naiset haluatte vain tappaa meidät miehet ja alistaa meitä, koska tehän ette ole tehnyt niin vuosituhansia. Mutta ei, kyse ei ole siitä, kun siitä voidaan vittu vaan kaikki saada samat asiat. Mä en ole kysynyt saksasta kiroilla, mutta mä kiroilin. Mut mistä on tullut sulle nyt mieleen? Onko sä huomannut jossain keskusteluissa tällaisen jutun? No esimerkiksi toi feminismi-asia on mun mielestä somessa tosi esillä. Mm. Tai varsinkin tavallaan, että mun tuttava piirissä, jos tosta asiasta puhuu, niin kaikki on vaan silleen, että joo. Mut somessa musta tuntuu, että ei jengillä ole mitään hajua. Ja sit siihen liittyy vaan kuin semmonen niinku feministi-sika-mielikuva, mikä on taas en allekirjoita. Mun mielestä harmittaa niinku somessa ylipäänsä myös se, että kaikki voi puhua jostain asiasta riippumatta siitä, että tietääkö siitä yhtään mitään. Kyllä. Vaikka feminismissä jotkut voi esimerkiksi päättää, että se tarkoittaa sitä, että naiset haluaa alistaa miehiä tai what not. Ja sitten ne puhuu siitä, niin kuin siitä lähtökohdasta, että tämä tarkoittaa tätä, mitä mä oon päättänyt tämän tarkoittavan. Joo. Ja te muut ootte väärässä. Niin onko se vähän silleen, että ihmiset tekee sellaisia, niin kuin, jos sanotaan olkiukoiksi, että tällaisia näiden arvojen kannattajat on ja tällaisia näiden arvojen kannattajat on, ja sitten tavallaan hyökkäilee vaan niitä rakennelmiaan vastaan, eikä niinkään tavallaan mietissä, että mistä siinä on oikeasti kyse. Tosi hyvin pistit sen. Näin mä vaan täällä määrittelen, mitä te muut ajattelette. Näköjään rehellistä, hienoa keskustelua. Nyt menee niin kuin tosi metatasolle, että sä rakensit olkiukon siitä, että mitä Eveliina... Rakennetaan olkiukkoja niin, jossain totta. Muussa keskustelussa. Mut mun mielestä on tosi hyvin sanottu. Hei, kiva. Joo. Tuon mä klippaan Twitteriin ton kohan, missä mua kehutaan, että mä oon hyvä asettelemaan sanojani. Mattiin. Mut varmaan arvoissa harmittaa se, että kukaan ei usko kenenkään olevan vilpitön. Että jos joku ihminen kannattaa jotain tiettyjä arvoja, ns. Niin kuin hyvisarvoja, niin kuin demokratiaa ja tasa-arvoa ja oikeudenmukaisuutta ja sun muuta, niin kuin the good shit. Sitten ihmiset sanoo, että ei toi vaan hyvä signalointi, toi on vaan moraaliposeerausta. Että kukaan ei usko kenenkään kannattavan mitään niin kuin vilpittömästi ja oikeesti, vaan ihmiset ajattelee, että joo, sä oot oikeesti ihan samanlainen
niin kuin ilkeä tyyppi niin kuin kaikki muutkin. Se ehkä mua harmittaa. Toi nyt jotenkin osuu jotenkin mun sieluun tosi sille herkällä tavalla, koska mulla on vähän sen olo esimerkiksi, kun jos kuitenkin on jotain arvoja itselläänkin, niin tuntuu, että niistä ei silleen hirveästi viitti puhua, koska ne niin helposti nykyään liitetään niin kuin tällaisiin poliittisiin liikkeisiin. Mm. Mutta yksi juttu, mitä mä mietin vielä näistä arvoista, on se, että mä oon huomannut tällaisen just tuolla niinku somekeskusteluissa. Sitten siinä esiintyy ihan hirveästi tällaisia niinku, vähän tällaista niinku aggressiivista puhetta ja sellaista niinku ilkeilyä. Ja sitten jos siitä joku huomauttaa, niin sitten siihen tullaan sanoa, että älä niinku rajoita mun niinku puheen tätä sävyä. Että joo, että se tavallaan se asia, minkä puolesta vaikka taistellaan, on tärkeämpi kuin se puheen sävy. Mm. Mutta sitten jos ei ole pakko, enkä mä nyt tietenkään mä voi määrittää, milloin on pakko ja milloin ei, mutta mä vaan en pidä ihan hirveästi sellaisesta niin kuin ilkeilystä. Mutta ehkä mä oon vaan nössö. Sen mä voin ehkä tässä myöntää. Mutta musta tuntuu, että maailma kaipaa lisää nössöjä. Totta. Silleen avoimesti nössöjä, semmosia, ketkä ei halua vaikka sanoa asioita rumasti, koska musta tuntuu, että niitä rumasti sanojia on tosi paljon. Ja sä oot kuitenkin meistä se, joka kiroilee. Mutta tutkimusten mukaan kiroilevat ihmiset ovat älykkäitä. Ja empaattisia. Mm. Miettikää vittu sitä. Niin, saatan. Hemmetti. Siinä oli mun mielestä meidän niinku arvokeskustelu. Pitäisikö meidän Suuri arvokeskustelu on nyt käyty. Pitäisikö meidän äänestää, että ollaanko me sitä mieltä, että se on pilalla vai pitäis. Ei? Mun mielestä nämä arvot ja tämä keskustelu arvoista on se ehkä vähän pilalla. Et jos ei sitä voi julkisesti puhua omista arvoistaan ilman, että sut liitetään johonkin tällaisiin niin kuin olkiukko-sakkeihin, niin kyllä se on vähän surullista ehkä. Mitä Toivo sanoo? Mun mielestä arvot on pilalla. Johtuen siitä, että nykyään on tosi vaikeaa olla vilpittömästi mitään mieltä mistään, koska ihmiset tulee kuitenkin sitten kyseenalaistamaan, että ootko sä oikeasti sitten sitä mieltä, että onko tää vaan niin kuin hyve signalointia tai moraaliposeeraamista. Eveliina, mitä mieltä? Mä oon edelleen sitä mieltä, että arvot on pilalla, koska niihin liittyy niin useasti semmoisia tai negatiivisia ajatuksia niistä, mitkä saattaa olla ihmisille tutumpia kuin se itse ydinsanoma. Näin meni arvot pilalle kyllä tämän pöydän. Annetaan yleisölle sitä, mitä luvataan, eli pilalla. Pilallisuutta. Hei, kuten jotkut ehkä tietävätkin, niin mä tykkään kovasti käydä elokuvissa. Ja tiettähän sen, kun miettii, että mitähän elokuvia sitä nyt kävisi katsomassa, niin tulee katsottua uusien leffojen trailereita. Näistä trailereista mulla on aika vahva mielipide. Nimittäin elokuvien trailerit on pilalla. Trailereissa kerrotaan nykyään ihan liikaa ja niissä pilataan, eli spoilataan se elokuva minulta, katsojalta. Ja sit mun tehtäväksi sinne leffassa jää vaan niinku odottaa, että milloinkohan tulee se kohta, minkä näin jo siinä trailerissa. Mun mielestä kertoo ihan liikaa. Mm. Sitten siinä leffan aikana jengi nauraa joillekin kohtaukseen tavallaan ennen kuin se punchline on tullut, koska ne on nähnyt sen niin kuin jo aiemmin jossain tuollaisessa. Mutta tässä on myös semmoinen, että jotkut leffat riittäis ihan vaan nähdä se traileri. Ja osassa leffoista se traileri on parempi kuin se itse leffa. Kyllä. Mä itse asiassa mietin noita trailereista. Mähän siis tykkään tosi paljon. Musta ne on niin kuin sellainen, niistä on tullut sellainen oma taiteen lajinsa, että miten ne leikataan ja tehdään ja tälleen. Mä en sanoisi, että ne on pilalla, mutta se, kun niitä edes olisi siellä elokuvissa, kun sinne menee. Että jos te käytte nyt elokuvateatterissa katsomassa jotain, joo, niin siellä menee se leffavisa. Ja sitten jossain leffavisassa ei edes ollut mikään niinku edes niinku sinne päin, vaan se oli jonkun pankin visa. Että minkä ikäisenä voit aloittaa aspsioittamisen. Ja niinku, että tulin tänne pakenemaan todellisuutta. Mm. En miettimään sitä, että miksi mulla ei ole tätä säästämistä liian auki vielä. Niin. Ja sitten kun niitä on tullut se 20 minuuttia niitä säästömainoksia, niin joo, mä oon juonut puolet siitä limunaatista jo ja pissattaa. Ennen elokuvaa oli ennen silleen, että näytetään niinku 5 tai 6 traileria silleen, että hei, tämmösiä elokuvia on tulossa, tuu kattoon niitä. Ja sitten kaikissa oli semmoinen olo, että hetki oli se, että pst, mennään oikeasti kattoon tää. Joo. Nyt mä luulen tän. Noi kommentit aina parhaat, että sillä aina joku, joka sanoo noin. Joo, ja se on myös minä. Kyllä jotain leffoja on mennyt myöhemmin katsoa silleen, että tästä mä näin silloin vuosi sitten trailerin, niin nyt mä haluan mennä katsoa tän. Jurassic Parkin traileri esimerkiksi on ihan tosi hyvä. Se ei kerro liikaa. Hmm. Onko siinä se vuohi? Joo. No niin, no sitten siinä on se kohtaus, minkä kaikki aina muistaa, on se, kun sataa vettä ja on pimeetä ja sitten ne lapset on siellä jeepissä. Hmm. Ja sitten se T-Rex. Joo. Siinä trailerissa näytetään vaan niinku se tää. Mutta sitten siinä ei näytetä, että mitä seuraavaksi tapahtuu, jolloin se on ihan oikeasti todella silleen, niin kuin jännittävä tilanne, kun se T-Rex tulee. Pitäisikö me äänestää? Pitäis nyt, joo. Nyt mennään aika tangentille.
No joo, on ne leffatrailerit, ne on pilalla. Niiden elintila on tavallaan ehkä vähän kaventunut, niin nyt myös se sisältö on köyhtynyt. Elokuvien trailerit on pilalla. Mä en tykkää siitä, että se elokuva niin kuin kerrotaan kokonaan siinä trailerissa ja kaikki parhaat palat paljastetaan, jolloin miksi mä menisin katsoa sitä elokuvaa, jos mä jo tiedän, mitä siinä tapahtuu ja mitä siinä on. Evelina. Munkin mielestä elokuvatrailerit on pilalla, mutta mä haluaisin uskoa, että kun mennään niin kuin tarpeeksi kauan johonkin väärään suuntaan, niin sieltä ei voi mennä niin kuin loputtomiin siihen väärään suuntaan. Sun on pakko tehdä uukkari. Niitten on pakko parantua kohta, toivottavasti. Mm. Eli pilalla oli, mutta toivoa pilalla oli. On, mutta kyllä. Toivoa löytyy. Saanko mä puhua teidän kanssa sosiaalisen median asioista? Please do. Ennen mä tykkäsin kaikista näistä somekanavista eniten, Twitteristä. Mm-hmm. Siellä oli niinku hyvää läppää ja se oli myös vähän niinku jotain ajankohtaisia asioita. Mutta musta ne on nyt niinku viime aikoina muuttanut itse asiassa algoritmia jotenkin. Tai jotain on tapahtunut, koska mä näen vaan sellaisten ihmisten postauksia, joita mä en seuraa. No tai ihmisiä, joita sellaiset tyypit seuraa, joita mä seuraan. Sama. Täysin sama. Tuntemattomia tyyppejä. Mä oon huomannut saman, koska mä näen vaan tyyppejä, ketä mä en seuraa. Ja tosi usein se on niinku semmosia Twitter-biiffejä. Mutta noista Twitter-biifeistä... Ne on asia aivan erikseen. Niin ne on asia erikseen ja siis niitähän ei tarvi edes seurata. Et Twitterissä ei tarvi edes käydä, koska nyt liite kuitenkin kaksi päivää myöhemmin julkaisee semmoisen jutun, että huomasitko tämän Twitter-biifin? Oi, oi. Pahoittelut kollegoille sanomatalossa. Niin. Veljellistä läpänheittoa vain. Niin mä ymmärrän, Matti, sun huolen. Syy, rakas Matti, kurjaan pienuuteemme on itsessämme eikä tähdissämme. Mikä niin? Mähän sanoin, että ne... Mut Twitter, niin kuin muutkin somet, niin ne on sitä, että mitä siitä itse tekee ja miten sitä käyttää. Esimerkiksi se, että jos sulle pompahtaa feediin semmosia ihmisiä, joita sä et seuraa, niin sä voit sieltä asetuksista käydä laittamassa, että haluan nähdä vaan niitä ihmisiä, joita itse seuraan. Että you have the control. Ja mä käytän esimerkiksi Twitteriä lähinnä vitsien murjaisuun ja mua kiinnostavien uutisten jakamiseen niille ihmisille, jotka mua seuraa. Ja toiset käyttää sitä kyyniseen viisasteluun ja kansanedustajille vittuiluun. It is what you make of it. Instagram myös antaa sulle sitä, mitä sä sieltä katot. Mm. Eli jos sä stalkkaat sieltä jotain niin kuin vanhoja luokkakavereita siinä toivossa tavallaan, että menispä mulla paremmin kuin näillä, niin sit Instagram antaa sulle niitä. Mm. Se tarjoaa sulle niin kuin sitä, mistä sä puhut ja sitä, mitä sä niin kuin meet kattoa sieltä, vaikka sä et menis silleen niin kuin seuraamalla katsomaan siitä. Mm. Niin se opiskelee sitä, että miten sä käytät somea. Mut mä oon oppinut Instassa ainakin huijaa sitä algoritmia. Mä tykkään tosi paljon kaikista eläinkuvista ja sitten mä lähettelen niitä kaikille. Joo, niin lähettelee. Ja pääseekö tälle postituslistalle jotenkin? Sä voit halutessasi olla siinä. Tällä ilmoituksella. Yhdessä vaiheessa mä tykkäsin paljon korgikuvista. Sitten mä päätin, että nyt mä rupean tykkäilemään enemmän basset houndeista. Ja sitten hevoskuvista, koska harrastan hevosurheilua. Ja myös ankkakuvia. Nyt mun niinku kausi tällä hetkellä on ankkakuvat. Okay. Ja mun pitää aina tasapainoilla silleen, että mä haluan, että siinä mun löydäfiidissä on sopiva määrä korgeja, bassetteja, hevosia ja ankkoja. No bullshit. No niin, mitäs toi Twitterissä toimii? Mun mielestä Twitterissä on edelleen se, että se... Twitterissä voit vaan blokkaa. Niin, että se on vähän niin kuin se, että sun pitäisi olla nämä rankat keinot tavallaan käytössä. Mutta minkä takia se mielletään rankaksi keinoksi? Niin. Tavallaan, että jos sulla on joku ihminen sun elämässä, kenen kanssa sä oot ollut tekemisissä, sä et vaan oo. Mm. Jos teille klikkaa, niin sit sä oot vaan silleen, että en mä laita tuolla viestiä. Ja mä en mene tavallaan sinne, missä hän on. Mm. Eikä sitäkään. En mä vietä aikaa ihmisten kanssa, kenestä mä en pidä. Toi on tosi hyvä pointti, että esimerkiksi jos sä oot Matti jossain julkisella paikalla, niin sit joku ihminen tulee sulle sanomaan, että hei Matti Riitakorpi, sinä sinun videossa sinä oikein pahasti puhuit ja ihan eri mieltä minun kanssa olit asioista, nyt sinun pitää kuunnella, mitä mulla on sanottavaa, niin oot sä silleen, että sori, pitää mennä, vai kuuntelet sä niinku kaiken, mitä sillä on sanottavana ja otat vastaan kaiken sen bullshitin? Meinaatko sä, että sun neuvo mulle niinku Twitterin käyttäjänä olisi myös se, että mene vaan pois, just log out. Nythän viime aikoina, mä tein huomioon, että se ei kierrä sellainen vitsi, että lentokoneessa pyydetään lääkäriä, että se on oloa, kun sä itse vaikka graafikko tai toimittaja. Mä retviittasin semmoisen missan, että lentokoneessa pyydetään lääkäriä ja sitten siinä on Hagrid, 2. Haluaisin, että vielä ei ole.
Tätä ei ymmärtänyt kukaan, joka ei ole Twitterissä, mutta joo. Eli tämä on siis kyse on sellaista vitsistä, missä lentokoneessa kysytään, että onko täällä lääkäri, ja sitten jos sä et ole se lääkäri, niin sitten isä sanoo, että mikä sä menet tuonne, tarvitsi ne toimittajaa tai laulutähteä. Ja sitten sä oot niinku ihan turha, ja se on niinku se vitsi, ja sitten sit on tällaisia absurdeja versioita. Silloin se jotenkin konkretisoutui mulle, että mä katsoin jotain fiidiä, missä on tuntemattomia ihmisiä, jotka toistaa jotain samaa vitsiä, ja sitten tulee toinen sakki tuntemattomia ihmisiä, jotka on tällaisia niinku oikein vitsipoliiseja, että niinku, et vanha läppä, huono vitsi, että olkaa hiljaa, se come on, että oikeasti antakaa ihmisten niinku yrittää. Mutta näetkö sen aallon, missä tämmöinen miehen mielensä pahattajat, että tämä on vakavaa, jos on sairauskohtaus lentokoneessa, ei siitä saa vitsailla. Olisi oikeasti pitänyt lääkärin mennä sinne. Joo, mun mielestä on itse asiassa tosi kiva, että just sä oot meidän kanssa täällä, kun me puhutaan Twitteristä. Koska... Mitä sä oot löytänyt, voi hei. Siis ihan täysin sattumaa, että meillä on täällä tällainen laminoitu. Mikä Eveliina siinä on toi? Twiitti. Mä ihan oikeasti, mä en keksi tätä päästäni, mutta et Eveliina on kerran twiitannut, että mun lemppari Twitter-tili on hands down Toivo Haimi. Mun mielestä on jotenkin todella sympaattista. Voitko sä kuvitella, että niinku... Okei. Okay. Sä oot laminoinut. Joo. Mä löysin laminointikoneen. Okei. Okei. Joo. Mutta sä tykkää Toivon twiiteistä. Kyllä. No mut kivaa. Joo. Hei, nyt mun tulikin itse asiassa ihan hyvä mieli tästä koko jutusta. Pitäisikö me äänestää? Äänestää vaan. Joo, mä voin vaikka aloittaa. No nyt itse asiassa, kun tää oli jotenkin niin sympaattista, että sä oot niinku Toivon Twitter-fani, niin kyllä mä itse asiassa, Twitter, se on itse asiassa loppujen lopuksi ihan ok sitten. Ei se oo kappilalla. Kyllä Twitter on ihan ok. Et se on niin pitkälti kuitenkin sitä, millaiseksi sä sen teet ja miten sä itse sitä käytät. Niin jos se on pilalla, niin sit ihan oma vika. Evelin. No alun perin mä olin sitä mieltä, että Twitter on aivan pilalla. Mut sit koska mullakin tuli tästä jotenkin tosi hyvä mieli. Ja nyt kun mä sain tietää tästä asetuksesta, että sieltä pystyy ottaa tuntemattomat ihmiset pois, niin ehkä se on ihan ok. Mainiota. Eli joku asia oli kuitenkin tänään ihan ok. Kyllä. Ja me löysimme sen yhdessä tämän pöydän äärellä. Mahtavat aiheet sä keskustelut tänään, mun mielestä. Haluaisitko sä Evelin lähettää terveisiä? Haluaisin. Tohon kameraan, ole hyvä. Mä haluaisin lähettää terveisiä mun perheelle ja meidän kissoille ja mun parhaalle ystävälle tsekkeihin ja kaikille mun rakkaille. Evelina, sä oot kerran tullut tänne ja sä oot niinku Toivo Haimi-fani, niin mä ajattelin, että voiko sä Toivo, mulla on tällainen niinku Toivo Haimi-fanikuva. Että onks sun, jos on tussi tai joku, niin voiko sä heittää tohon ihan vaikka nimmarin, niin saa toi meidän vieraskin jotain kotiin viemistä täältä. Sinne menee oikein, että Eveliinalle. Toivo. Että tähän ihan tyhjään. Matti, sä teet outoja juttuja. Joo. Joo, niin teet. Mulla tuli tästä tosi hyvä mieli, niin kiitos. Joo. Mua sä et seurannut vielä Twitterissä, vai? Et varmaan. Oot sä Twitterissä? Joo, oon. Joo, no, totta kai! Hei, sähän voit vaikka... Miksi et sä vaikka saman tien, niin sähän voit... Jos sulla on kännykkä siinä, niin... No mulla ei ole tästä just Twitteriä, mutta mitäs jos mä haen sen tuolta eteisestä? Ai sun kännykkä on tuolla jossain? Joo. Okei, okay. Joo. Se olisi vaan niin kuin, että ehkä se olisi ihan kiva. Joo, mä lopin, jes. Joo. Ei se varmaan tule enää takaisin. Luuleeksi? Mm. Ei se varmaan tulekaan. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Me ollaan saatu postikortti Malagasta, jossa Mikael kirjoittaa, se mikä Suomessa on pilalla on ilmasto, on aina sukkamärkänä ja koko ajan pitää olla repullinen vaatteita, jos ilmasto muuttuu päivän aikana. Täällä valmistaudutaan rannalle menoon ja päivän nauttimiseen ystävien ja tuttujen kanssa varjon alla. Kuivalla sukalla mennään ja joskus myös ilman sukkia. Tsemppiä teille. Terveisin Mikael. Kiitos Mikael. Matti49V kysyy, onko okei, että kieltä kirvelee, kun polttaa harvoin piipullisen silloin, kun laatikko tupakki on loppu? Onko ok, ettei enää osa ostaa piipputupakkia kaupan kassalla? Kuulostaa huolestuttavalta. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikorttiruudussa näkyvään osoitteeseen.